Muistakaa käsikirjoitus. Joo, vuorosanat. Hei, kuiskaa ja pohti puuskuu. Se on päällimmäisenä. Kerrankin. Kato, se käyttää hyväkseen toisen vammautumista. Joo. Sika. On niin, vaikka se sattuisi kyllä sitä, että varmaan ärsyttää sitä joukkoa. Niin. Sillä on jotain ylimääräistä tossa. Niin, varmasti. Kyllä. Se tosta on palvelasta niin paljon aina ottamaan. Joo. Se on herkempi ottamaan. Korva on vähän väärä asentoinen. Joo. Se pitäis vähän liimata näistä yhtä. Se voi korjautua kliteekseenkin. Mitä laika? Se on ihan hirveästi noin järven päällä, että se haluaa tää. Just. Ei onnistu, ei voi se pyöhää.